Tervehdys 54. fasekaverini. Tai sitten olet 53. En ole ihan varma, mutta tämä on sinulle kuitenkin omistettu. Muutama päivä sitten lähetin kaikille fasekavereille viestin, joka kuului näin. Eli minulla on 54 kaveria faseessa, suurin osa heistä ei koskaan reagoi yhtään mihinkään. Maailma on kuitenkin hajoamassa ja siksi teen paljon poliittista kuvitusta. Olisi hienoa kuulla mielipiteesi. Peukuulla ei tee sitten yhtään mitään. Kiitos. No, jokunen vastasikin ja valitteli kiireitä, voimattomuuden tunteita, päänsärkyä ja muuta vastaavaa. Ja alle viivattakoon jo tässä vaiheessa, että kenenkään ei tietenkään ole pakko kirjoittaa sen paremmin minun seinälleni kuin kenenkään muukaan seinälle yhtään mitään, eikä kenenkään ole pakko katsoakaan minnekään yhtään mitään. Mutta minä kun olen aina ajatellut, että pienet ihmisryhmät somessa saavat aikaa keskustelua. Minä menin itse sosiaaliseen mediaan noin 1996 tai 7 ja ajattelin, että hei helvetti soikoon, nythän me saadaan keskustelua aikaa tässä maassa. Aiemmin piti kirjoittaa kirjeitä ihmisille. Eihän niihinkään kukaan vastannut. Eipä vastaa somessakaan kukaan mihinkään. Hirmuisia viharyöppyjä kyllä on tullut läjäpäin. Pääasiassa silloin, kun olen koittanut puolustaa murjuttuja kollegoita, esimerkiksi heiltä on varastettu kuvia, tai heidän kuvistaan on tehty meemejä, tai heidän työsopparinsa on petetty. Ja silloin, kun tämä meidän journalistiliitto ei tee yhtään mitään kuvaajien asioiden suhteen, niin olen koittanut auttaa heitä, kun mulla ei pää palele. Minua vituttaa epäoikeudenmukaisuus ja sen takia rähjään täällä. Ja mitä sain aikaan? Nothing, nada. En sitten yhtään mitään. Onkohan joku joskus saanut somessa mitään aikaa, paitsi pahat tyypit. Ne on saanut. No, olen kirjoittanut somessa ylivilkkaasti vuoden verran. Halusin tehdä jonkun sortin muistelmat, mutta tuntuu typerältä istua siihen tietokoneen ääreen, niin kuin tiedät. Ja se ruutu on niin pelottava, kun ajattelee, että pitäisi 100 sivua tuottaa tekstiä. Ei siitä tule mitään, niinpä pikkuriikkisiä päivityksiä tein ja laitoin sinne kuvia sekaan. Right. Ja kokoan niistä kirjan. Ja nyt 12.2. alan sitä taittaa. Ja kun saan sen kirjan kouraani, noin 150 sivua, niin sitten menen käymään muutamassa kustantamossa. $2 varmastikin. Ei ne sitä mitään julkaise, mutta oonpahan ainakin koittanut. Ja sitten kun tämä tieto tulee, niin sitten teen lapsille muutaman version tästä kirjasta ja se oli siinä. Kuka jaksaisi lukea Faijansa retkistä? Minä ainakaan jaksanut. Mutta kama on olemassa, on niitä huonompiakin leikekirjoja tehty lehtikuvauksesta. Ja sen jälkeen voikin sitten siirtyä juoksemaan kohti kalkkiviivoja ja pamahtaa tyhjyyteen. Ja se on sitten aamen. Silloin keskitytään kuolema-odotukseen ja silleen. Mun fase menee nyt tauolle. Ja se tekee sen, koska lähinnä noin 5 ihmistä kiinnostaa kirjoittaa mun päivitysten alle jotain. Mä kyllä käyn kaiken maailman ihmisten faseissa, mutta en kirjoita minnekään, jos ihmiset ei ole itse tehnyt jotain roinaa. Eli mä en kirjoita sellaisten päivitysten alle yhtään mitään, mitkä on napsaistu verkosta ja tuotu muka hauskoina siihen. En vaan tee. En kirjoita. Voi olla, että mä teen vanhan lehtikuvaaja-kanavalla YouTubeen videoita. Mun fase jää nyt kellumaan tähän ja sitten tulee in memoriam seinä sitten jossain vaiheessa, kun J. Puusa heittää veivin nurkkaan. Jos fasismi rysähtää Suomeen täysillä, niin sitten voi olla, että tulen takaisin. Ja mistä sitä koskaan tietää? Never say never again. Never say never. Miksi again? No joo. Kuka tietää? Kuka nyt mistään mitään tietää? Voihan se olla, että mä huomenna taas päivitän jotain typerää. Mutta okei, nyt suunnittelin heittää sinua tällä paperilla
turpaan, koska et ole kirjoittanut tänne yhtään mitään. Nyt koitan osua pläsiisi tästä.